Hyvät naiset ja herrat, me olemme taas täällä Tampereen Työväen Teatterissa. Puoli vuotta on kulunut Rikun edellisestä mittauksesta ja meillä on nyt tämmöinen välimittaus puolen vuoden jälkeen. Muistas vielä, mistä lähti, mutta oliko se 124? Hän on pian aivan luurangon laiha. No. Okei, katsotaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Mikä fiilis? Ihan hyvä, ei. Kyllä se varmaan jonkun verran on lähtenyt, mutta en tiedä yhtä, että paljonko. No oot sä ainakin tehnyt tosi paljon töitä, ettei se nyt siitä ole sitten kiinni. Nyt sä voit mennä seisoon siihen, kädet 90 asteen kulmaan suoraksi. Jee. Kun se pysäyttää vilkku. 117,7. Se mitä se oli silloin keväällä, eikö se ollut 124-125? 124 pilkku jotain. Joo. No mut sittenhän se on pudonnut YKK-neviikuu 7-8 kiloa niin puolessa vuodessa. Se on musta tosi hyvä tahti, koska sä oot liikkunut hirmu paljon. No. Sisäelinrasva on pudonnut pari piirua alaspäin. No, joo. Päivittäinen kalorinkulutus. Tämähän ei nyt oikeesti tiedä niitä sun reenimääriä tuommoista, mut 2228. Saa syödä kyllä ihan kunnolla, kyllä, jo ihan ilman reeniäkin. Kyllä, kyllä. Mut hei, tähän on mun mielestä hyvä niin kun lopettaa tää välietappi ja jatkaa sitten taas hyvällä fiiliksellä eteenpäin, koska painon pudotus on ollut hidasta, rauhallista ja tasaista, mutta konkreettista. Näkeehän se nyt miehestä sun niin. Niin kun, sä oot huomattavasti niin kun, rusinoitunut. Sulakoitunut ja vitalisoitunut. Niin, kyllä, kyllä. Onneksi olkoon. Kiitos.